No niin, tervetuloa. Tässä on Hinguerin strategiaopas. Pelin tai tämän videon tarkoituksena on vähän näyttää teille, minkä näköisiä asioita pitäisi pitää mielessä, kun Hinguera pelaa. Toivottavasti on säännöt edes jollain tavoin tuttuja, että se on oikeastaan ainoa vaatimus, mikä tähän seuraamiseen tarvitaan. En aio niitä käydä tässä läpi, vaan ideana on lähinnä se, että mitä asioita pitäisi pitää mielessä pelin aikana. Peli alkaa siis Kadippian asettelulla ja tässä näkyy perus aloitusasetelma. Tästä voi sitten ruveta tippejä laittamalla pikkasen lähemmäs, muuttamaan esimerkiksi pelin kestoa ja vaikeustasoa sitten vähän helpommaksi tai vaikeammaksi, riippuu siitä mihin ne asetellaan. Kadippeja ei kannata ihan reunoihin asetella, koska silloin menetetään näitä tärkeitä laajentumisruutuja, vaan nämä on oikeastaan ne parhaimmat paikat, millä tulee varmasti mielenkiintoisia pelejä. Tästä voi sitten lähteä aloitustippejä aloitustippien jälkeen pelitippiä asetelmaan pöydälle ja löytyy monia eri vaihtoehtoja. Ne on pelaajien itse löydettävistä, mistä tykkää parhaiten. Kannattaa hankkia joko mahdollisimman hyvä puolustus tai sitten lähteä hyökkäämään heti, että se on ihan kans omasta mieltymyksestä kiinni. Kannattaa tietenkin varoa, ettei sitten jää rakentamisesta kiinni, että rakentaa puolustusta ja kaveri hyökkää kesken kaiken ja puolustuksessa onkin pohja-aukkoja. Mutta ne ovat sitten enemmän sitä kehittyneempää taktiikkaa tai oikeastaan strategiaa. Kehitetään nyt tähän yksinkertaiseen taktiikkaan. Ja musta aloittaa pelin, hän lähtee hyökkäämään hyvinkin nopeasti ja valkoinen vastaa peruspuolustuksella mudippi tähän asentoon. Valkoisella on monia eri tapoja asettaa mudippi, mutta kuten kaikista muista näistä kolmesta vaihtoehdosta, kaikki linkittävät aloitusdipin heti ja sitä kannattaa aina välttää, koska jos nyt kumpi tahansa näistä kaatuu, niin häviää pelin. Eli linkittäminen tarkoitti sitä, että tämän laajentumisruutu osuu jo olemassa olevaan dippiin, niin siihen suuntaan on siis linkki, ja jos on molempiin suuntiin, niin se on linkitys tapahtunut silloin. Ja valkoinen aloittaa tällä ainoalla mahdollisella järkevällä tavalla, jossa tuota linkittymistä ei sitten tapahdu. Ja musta pääsee heti hyökkäämään. Hän estää, että valkoinen ei pääse laajentumaan tähän ruutuun ja samalla laajentuu näihin ruutuihin. Hyvä kysymys on tietenkin se, että eikö tämä olisi ollut yhtä järkevä vaihtoehto, mutta kun lähtee seuraavaa siirtoa, mitä valkoinen olisi tehnyt, valkoinen olisi luultavasti asettanut tämän näköisen tipin tuonne ja estänyt ne molemmat laajentumisruudut siitä, joten tämä vaihtoehto on selvästi parempi, koska valkoisella eikä kummallakaan pelaajalla ei ole sellaista dippiä, jolla pystyisi tästä ruudusta näitä molempia puolustamaan yhtä aikaa, joten musta päättää lähteä tälle linjalle. Valkoisella nyt on tietenkin se huono asema, että tämä ruutu on nyt käyttökelvoton, koska mitä tahansa hän siihen asettaakin, niin musta voi heti rankaista ja syödä sen tuolta omasta ruudustaan. Joten valkoinen päättää laittaa sidipin tänne ja saada mahdollisimman paljon laajentumistilaa. Eli aina kannattaa yrittää ainakin siihen, että saa mahdollisimman paljon laajennettua. Välillä tietysti kannattaa katsoa sitä, että mihin laajenee. Ehkä tämä siirto olisi ollut hieman mielenkiintoisempi, koska se olisi heti uhannut tätä mustan dippiä tässä kahdesta eri suunnasta ja mustalla olisi ollut heti ongelmia, mutta valkoinen päätti kuitenkin laittaa tämän näin päin. No, musta pelaa tähän uuden sidipin ja pääsee laajentumaan tähän ruutuun. Ja nyt valkoisella onkin ongelmia, koska
musta pääsee laajentumaan sellaiseen ruutuun, mitä valkoinen ei pysty oikeastaan mistään estämään ja pystyy vielä uhkaamaan kaataa siitä molemmat valkoisen nappulat, joten valkoinen on hieman alakynnessä tässä, mutta valkoinen käyttää hyvää perustrategiaa, joka on se, että jos et voi mitään tehdä, niin pyri ainakin kostamaan menetykset mahdollisimman nopeasti, joten jos nyt musta pelaaja tästä tekisi tämän strategian ja kaataisi nämä kaksi valkoisen dippiä, niin valkoinen pääsisi täältä Adivilla syömään itse asiassa koko mustan pelin. Eli tätäkin kannattaa myös varoa, että mahdollisimman vähän linkittää näitä alempia dippejä täällä, koska pyritään pitämään mahdollisimman vahingot pieninä, että jos joku kaatuu, niin se ei kaada sitten kaikkia nappuloita. Mustan on pakko jotenkin reagoida ja hän päättää laittaa mudipin siten, että se suojaa tämän kriittisen ruudun, ja valkoisella nyt on taas jälleen ongelma, että miten tämän kanssa tehdään, joten valkoinen yrittää tästä epätoivoisesti syödä tämän äskeisen tutun mudipin, jonka sitten musta ovelalla tavalla korjaa tilanteen itselleen. Hän asettaa tämän näköisen dipin tähän, jolloin tämä dippi yhtä aikaa hyökkää näihin ja kaataa nämä kolme sekä suojaa tämän mustalle kriittisen ruudun tästä, joten musta pääsee hyvin paljon yläkynteen tämän siirron ansiosta. Nyt valkoisella on hieman ongelmia, musta pääsee laajentumaan tähän ja uhkaamaan kadippia, joten valkoisen on pakko jotenkin reagoida siihen, joten hän asettaa tänne mudipin. Voi olla, että muitakin vaihtoehtoja on, mutta tämän valkoinen valitsee. Valkoinen pääsee laajentumaan tähän ruutuun, mutta ei sen enempää laajentumisruutuja saa. Musta käyttää tilaisuutta hyväkseen ja pääsee laajentumaan tähän ruutuun, jolla hänen strategiansa on se, että hän pyrkii kaatamaan tämän nappulan, jonka jälkeen hän pääsi kaatamaan valkoisen kadipin, joten valkoisen on pakko jotenkin reagoida ja estää tämä, jonka hän tekee tämän kaltaisesti. Mutta nyt mustan aika aloitusvaiheen ehkä hieman riskeeraava siirto osoittautuu hyvin hyödylliseksi, koska musta pääsee nyt blokkaamaan tuon siirron täältä adipilla, jolloin valkoisen peli on käytännössä sinetöity. Seuraavaksi musta voi esimerkiksi pelata tämän näköisen dipin mustana tuohon, jolloin se kaataisi tämän ja sitten lopulta valkoisen kadipin. Ja valkoinen ei voi tätä enää mitenkään estää millään siirroilla, koska kaikki mustan laajentamisruudut ovat mustan suojaa. Tässä oli perustrategioita. Tarkoitus ei ollut siis näyttää minkäännäköistä hienoa, kaunista, pitkää peliä, vaan näyttää tällaisia perusasioita, mitä kannattaa pitää mielessä, sitä linkittämistä, kannattaa tarkkaan katsoa, mihin kannattaa laajentua, mitä pitää suojata ja yrittää siitä sitten tehdä parhaan mahdollisen ratkaisun, että valkoinen nyt jäi aika pitkälle alakynteen. Mitä olisi käynyt sitten siinä toisessa vaihtoehdossa, jos valkoinen olisi tämän siirron sijaan tehnytkin tämän siirron? Se on taas sitten ihan oma tarinansa. Kiitokset mielenkiinnosta ja muistakaa käydä www.hinguere.fi. Sieltä löytyy lisää informaatiota ja mahdollisuus itse pelata Hinguera myöskin.